Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi Vaikkei sitä kuvasta heti ehkä aina uskoisi, niin täällä on kaksi veijaria autofagia päissään, syömässä itse itseään ja eheyttämässä omaa kovalevyä. Tämä ohjelma sen sijaan syö itse itsensä, vähän niin kuin vallankumous syö lapsensa. Hän on Koskelo, itse olen Heikelä. Tervetuloa jälleen mukaan. Tämä on vähän semmoinen niin intialainen, sellainen hindulainen käärme, joka syö itsensä täällä. Oma häntänsä. Niin varmasti. Sellainen tämä on. Il Serpente. Ikonoklastiset aktivistit kuvain raastoivat taidetta glaskoolaisessa museossa. Tälläkin kertaa apuvälineenä käytettiin ruokaa. Suomessa vasemmistoliitto kauhistui huomattuaan, että Vouti aikoo verottaa kirjailijoita sillä tavalla, että valtio nappaa pohjattomaan kassaansa enemmän kuin puolet rahasta. Eihän tämä voi olla oikein. Ja tämä alku mä sanon kuule sulle, että otsikolla kohtaamisia kadulla. Niin äh, kävin tuossa läheisessä kaupassa tuossa äh, viime viikon loppupuolella ja äh, tein ostokseni ja sitten yhtäkkiä siellä Illalla, kun pimeässä katselin, niin toisella puolella katua oli sellainen noin kahdeksanvuotias pikkupoika, jolla oli kori mukana. Ja sitten hän huusi sieltä mulle, että kiinnostaako ostaa koristeita. Ja ö, mä sitten menin, että no minkälaisia koristeita? Ei ollut ilmeisesti kaljakori. Ei, ihan koristeita. Kyllä, hän oli itse tehnyt omin käsin tällaisia palleroita, jotka oli sitten värjätty eri tavalla ja Olin, että no, totta kai, että mitä se ne maksaa, jos mä otan yhden. Niin euro 50. Ja mä siinä sitten, että no, okei. Okay. Mä, mä otan sitten yhden, että onko sulla vaihtorahaa? Ei ollut kuulemma vaihtorahaa, koska, koska tota, kukaan ei ollut vielä ostanut mitään. Niin sitten mä kysyn, että paljonko näitä saa kympillä? Niin sain yhdeksän. Ja nyt ö, firmamme on, on <laughs> investoineet. Tämän, tämän taiteilijan koristeisiin. Oho, huikeeta. Ja, ja, ja tota, mä ehdotan, että laitetaan ne tähän pöydälle. Hei. koska nämähän on upeita me... paperitolloja, jotka on vielä värjätty erilaisilla väreillä. Ei, niinpä. Näissä voi nähdä vahvaa symboliikkaa. toi on ihan selvästi jonkun maan lippu tuossa. Onko niitä yhdeksän Kansman. nyt? Joo, toi yhdeksän mä ostin nimittäin. Yksi on vähän pienempi kikkari. Laitetaan se tuohon <coughs> etualalle. Perspektiivihäiriö. 9, me, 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 meillä on nyt koristeet siis ä, paikallisen ä, taiteilijan toimesta. Varmista, että nuori herra myi sulle ensinnäkin paljon alennuksella. Mm -hmm. Erittäin hyvää myyntiä. Juh. Ja sitten varmista, että sä et pihistänyt itsellesi yhtä näistä, koska siis itsestäni tiedän sen verran, että jos ostasin yhdeksän ja sanoisin, että vien ne työpaikalle, niin yksi niistä voisi kadota matkalla. Esimerkiksi se... Donitsien kohdalla näin käy ihan yleensä. Niin se yleensä käy ja mä luulen, että seuraavan kerran kun nähdään kaveria, niin hänellä on maksupääte mukana. Joku, että hän on nostanut niin leveliä saman tien, haluaisin vaan nähdä, että jos joku muukin osti kaverilta jotain, niin, niin, esimerkiksi hänen äitinsä ilmeen, kun hän menee takaisin sellaisen setelinipun kanssa. Joo, se on paras kohta. Mutsi on. Sä teet, sä rotistit vessapaperiin kasaan, teet <lopit> jotain <cross> tämmöisiä <-th> kovia boltseja ja, nyt sulla on tukoittain <-tri> <lopitcont Favorite Jones> rahaa. mutta tällä <-tri> tavalla lähti... <lopit> lähti nyt sitten Suomi nousuun. Saatana kapitalisti se. Pieltti, ihanaa. <coughs> niin. Siis hänestähän vielä todennäköisesti kuullaan, nimittäin tuommoinen kauppias asenne, niin se on yleensä, se on harvinainen lahja. On, ja sitä pitää vaalia, just sen takia. Toki, eihän äh, me olla sille ihmisvihaajia, että totta kai meidän mielestä niin kuin yleensä vasemmisto hegemonia kuuluu, ihmisten pitäisi vaan maata kotona ja odottaa, että, että tota järjestelmä hoitaa Elma Kondikseen. voidaan puhua tuosta vasemmistohegemoniasta ja verotus ilmastosta, mikä Suomessa vallitsee hieman myöhemmin, mutta ensin voidaan mennä sinne Glasgown suuntaan, hmm. missä on jälleen uusi tapaus, missä on tärvelty tuota, taidetta. Siinä nuori aktivisti maalaa Kant-sanan, tietää, uh -huh. että ollaan Briteissä muuten tuosta sanasta. Hey, no niin ja on. sitten toinen operoi, siinä on kuningatar Victorian tällainen tuota, rinta teos, patsas, ja siihen nyt hierotaan sitten kaurapuuroa ja hilloa. Ja lopputulos on aika taiteellinen, muistuttaa ehkä hieman näitä pöydällä olevia taideteoksia. Äh, niin, mutta hän on siinä mielessä, hän ei ole tällainen kulttuurilainaaja niin kuin nykyään on tapana, että – sämplätään jotain, vaan nämä on kyllä ihan jos nää mitä tässä pöydällä on. Mutta vaikka asia on selvästi kehittynyt seuraavaan iteraatioon, eli on lisätty spreimaaleja ja, ja – kaurapurroa, jopa hilloa, niin nyt kuitenkin loppuu sitten ihan perinteinen liimatuubit Medetään joo, siitä, ja sitten mökötellään tässä hanskaan tota, pikaliimaa ja sitten, joo, sitten liimataan siihen kiinni. Tässä myy nyt ollaan ja tämä on teidän ongelma. Se Tulkaa maatis. poistamaan. Okei, ihan ihan freshia. tuolla tavallahan maailma paranee. No kyllä, se askel kerralla hmm. näillä elkeillä paranee. Nämä kuuluivat tällaisen, tota, e, ootas, tämän nimi on This is Rigged, eli tämä on niin kuin, viritetty – Joo. siten, että tätä on mahdoton voittaa kampanjaan. Ja he vastustavat ruoan hintojen nousua ja sitä, että maailmalla on paljon ihmisiä, joilla on epävarmuutta kalorien saannin suhteen, eli he menevät nälkäisenä nukkumaan. Niin he ovat vähän sitä mieltä, että kapitalismi on nyt tässä syypänä. Aivan. Ja se sitten saattaa korjaantua hieromalla mm. sitä ruokaa, mikä siis ruokkisi myös nälkäisiä, niin patsaisi, jotka esittää, että 1800-luvulla hallinneita kuningattaria. Kyllä, joilla vaikka olisikin elossa, niin on hyvin vähän tuota, tekemistä hinnannousujen kanssa. Kannattaisi ehkä ruveta vastustamaan keskuspankkijärjestelmää ihan vaan, ei se kapitalismi vika ole, vaan se on tämä tämmöinen kummallinen pseudososialismis viritys, joka näitä hintoja nostaa, kun sitä valuuttaa luodaan. No niin, selvä. Sä niin, se tiedät, että Victoria oli tunnettu monesta asiasta, muun muassa tiukasta seksuaalimoraalistaan. Hän ei levittänyt kellekään. Hän oli siveä nainen. No ilmakossa on niin paljon aikaa. Joo, hän, on, hän sai. Hän rakensi <coughs> maailman historian suurimman imperiumin. Mutta äh, hänestä sanotaan, että hän ei sillä tavalla ollut erityisen viehättävä naisena, e mikä ehkä sitten saattaa tässä patsaskin näkeä. Mä halusin vaan sulta kysyä siis, että nuolaisisitko itse tästä vähän hilloa Viktorian naamalta, että siinä olisi nyt Siinä olisi nyt sitten hilloa tarjolla. No mikä ettei mikä ettei. On se, että mä en mikä tässä nyt on valkkaamaan mitään. No se on kratta. Victoria oli siinäkin mielessä mielenkiintoinen, että hän tietyllä tavalla ehkä vähän niin kuin oli osa syypää siihen, miten ja miksi nykyään viihdymme niin kovin paljon beachillä. Eli hänellä oli tapana viettää tulla Nitsassa näitä talvia, kun varsinkin vanhoilla päivillä rupesi paikat kolottamaan – Buckinghamin palatsissa, niin, niin tota, se on, me tiedetään se ja siinä kaiken maman kolotussairaudet vanhemmiten iskee, niin, niin, ihan muina naisina niin Nitsaan viettämään näitä talvia. Ja siellä kuulemaan Rantsussa vietti yllättävän paljon aikaa, jolloin Paikallista, alkoi ihmittelemään, mitä helvettiä, niin keskellä päivää täällä istutaan jossain rannalla. Että mikä homma niin, tämä on? Otetaan aurinkoista ja käydään uimassa ehkä jopa. Niin. Siellä on siis ee, vanhoja palatsa ihan siinä Nitsan keskustassa. Mä kävin yhdessä, joka on muutettu museoksi. Joo. Ja se oli sitten aikanaan ollut yksi hienoimpia. Ja just tämmöinen niin kakkoskämppä. Mutta se selittyy varmaan sillä, että kaikki rikkaat, ranskalaiset, ehkä myös englantilaiset, on menneet sitten kuningatar Victoria jalanjäljissä sinne ja ruvennut rakentamaan sinne niitä pytinkejä, mistä sitten aikoinaan lopulta syntyi niin kuin hyvin paljon myöhemmin tämä Jetset kulttuurisuihkumoottorin keksimisen myötä, että mm -hmm. Ranskan provensesta tuli vähän niin kuin se paikka, minne mennään esittää, että saatettaisiin ehkä jopa uida. Kyllä. Öö, joo, se nyt ihan uimaan asti, mutta mä luulen, että se on prolen keksintyä se uiminen. Ehkä se enem enemmän, oli siniverisellä vaan niin kuin no varpaat voi päivän varjon alla tänne asti napitettuna. Niin, niin kuin Albert Edelfeltin maalauksessa kanssa. <coughs> niin, Joo. kyllä se ehkä edellä oli sitä. Mutta hei vielä ennen kuin päästään nyt vauhtiin, tai jos kanssa haluan yhden kevennyksen sulle heittää eh, tähän väliin, eh, vähän niin kuin liittyen tähän beach-elämään. Sä tiedät, että rannanlaulun korkein muotohan on surffaus. Niin, todella kyllä. Ja se me tiedetään jo elokuvasta myrskyn ratsastajat. Silloin kun se on tarpeeksi iso aalto, niin siinä kannattaa olla kielikeskellä suuta. Voi nimittäin käydä, jos et oikein harkitse, niin, niin Oi se elementti. koistinen kesken kaiken. Ja juuri ei, tässä, ei, tässä ei, vaiheessa sä tiedät, että tämä meni vituiksi. Ja sieltä tulee sitten joitakin tonneja vettä niskaa. Siinä voi olla vähän aikaa pääilmasuunnat hakusessa. No, to, tässä se on se, syy. Tässä mm. on se syy, miksi mä en harrasta totakaan <laughs> Noin voi käydä. Kyllä, niin kuin tuohon kun ton, ton. Jos taisi Simpsonit, niin sieltä tulisi vielä valkohaa, joka nappaisi sen kitaseen. Luen kiitos tämä jo. Kieltämättä, kieltämättä, mutta tämmöistä matala mielistä piti tähänkin tiistaihin saada. Pahoittelut siitä. Nyt se on ystävät totta. Nimittäin Riipisen kuivaliha on vallattanut kaksi kolmosen luolan lisäksi koko muun Suomen. Tuolta löytyy. Etkö vielä ole itse maistanut? Tso, tso, tso. Nyt olisi pikkuhiljaa aika vastata tähän haasteeseen. Mistä tätä kuusamolaista latutavaraa saa poimittua ostoskoriin, kysyt kenties? No, löydät esimerkiksi kaikkialta Tokmanneista, Halpahalleista ja sitten on tuot 200 S- ja K-kauppaa, mistä niin ikään löytyy riipisen herkkuja, eli se ei nyt ole niin kovin vaikeita asioita. Kymmenistä muistakin kaupasta löytyy, eli aika kivasti sieltä sun täältä. Makujahan on yhdeksän eri sorttia. Me ollaan Jussin kanssa omakohtaisesti maistettu ja hyviksi todettu niistä tietenkin kaikki. On possua, poroa, kanaa, nautaa monenlaisissa mauissa, savustettuna ja grillattuna. Mun nähdäkseni kyseessä on melko ultimaattinen ravinnon lähde. Ja sitten kun kuivaliha on kaikenlaista, niin tähän riipisen herkkuun on käytetty 300 grammaa per 100 grammaa valmista tuotetta. Eli, eli, 300 grammaa lihaa ja siitä on sitten kuivateltu toi herkkukokonaisuus. Ja tämä on niin sanotusti real deal. Ei lisäaineita tai muita koistisia matkassa. Nappaa omasi kaupasta, jotka juuri tuossa listasimme tai sitten tuon linkin kautta, niin tiedät mitä Suomi tänä keväänä syö. Sitten mennään siihen osioon, missä kauhistellaan sitä, kuinka paljon Suomen valtio verottaa kansalaisia. Unohtamatta myöskään kuntia, jotka verottavat myös. Mutta toisin kuin yleensä tässä ohjelmassa, niin tällä kertaa me voidaan lainata vasemmistoliiton näkemyksiä. Mitä helvettiä, onko Vasemmistoliitto nyt kauhuissaan siitä, kuinka täällä verotetaan, jo on aikoihin eletty? Kyllä, helvettiä on juuri jäätynyt. Saharassa sataa rakeita. Kansanuutiset on Vasemmistoliiton puolueen lehti ymmärtääkseni. kirjoittaa tällaisen otsikon, vihaako hallitus kirjailijoita? Valtio saa jatkossa myydystä kirjasta enemmän kuin kirjailija itse. Ja yli He's 50 prosenttia. <laughs> Hei, hienoa. Ja siis saattakaa nyt siis, että kirjailijat on kusessa Suomessa. Ne on aina ollut osittain sen takia, että kielialue on hyvinkin pieni. Kustantamot ottaa 75 prosenttia helposti tai enemmänkin omaa. Sitten on nämä äänikirja palvelut, joissa sitten kuuntelusta maksaa vähemmän kuin ostetusta fyysisestä kopiosta. Ja sitten on vielä tämä uusi ajatus, että äänikirjan lukijan pitää saada tekijänoikeuskorvauksia – oikeuskorvauksia. Mm -hmm että ne ei menekään enää sille kirjoittajalle. Tämä on aihe, mikä on ehkä pikkasen tota, kyseenalainen, koska tota, kyllä siinä lukemisessakin joitakin tunteja menee, mutta sen kirjan kirjoittamiseen saattaa. <coughs> elpoittua. Siinä saattaa olla, että sitä ajatustyötä on jonkun verran enemmän. Siinä Joo. Voi mennä sitten vaikka vuosi. Eikä siinä vielä kaikki siis tämä paha sinimusta hallitus aikoo siis eh, osana nyt näitä sopeuttamistoimia, millä yritetään epätoivosti saada Suomen taloutta kuntoon, niin nostaa tämän kirjojen ALV-kannan tuosta 10 prosentista 14. No kuinka ollakaan. Ja niin kauan kuin verotetaan tietysti joitain ihmisiä, jotka ovat ja vääryydellä tehneet itselleen tiliä, mainitse mikä tahansa yritysala niin se on helt okei. Okay. mutta Mutta Ansola, jos kyseessä onkin tuollainen maksuhäiriö partaan sonnustautunut. <totain> Vasemmiston kirjailija. Oh. Niin, niin, jos se nyt myy 900 kirjaa, niin, niin se on maailmanloppu, jos siitä ei tule maksaa veroa. Tuota, itsekin joitakin kirjoja ö, pyöräyttäneenä, niin sympatiani ovat totta kai kirjojen puolella. Mutta onhan se vähän ironista, että vasemmisto nyt sitten huomaa, että jokin on pikkasen pielessä, kun saatana viedään yli 50 prosenttia tuosta noivaa vaan. Voudin taskua. Niinpä. Että tuloveroissahan se menisi tuonne 225 000. Siinä kohtaa tuloveroprosentti on 50. Mm -hmm. Mutta tuohon yhtälöön, minkä vasemmistoliitto tuossa nosti esiin, niin siihen oli laskettu tämä ALV mukaan. Niin jos me nyt ajatellaan, että ALV otettaisiin tähän huomioon, niin kuule miltä se kuulostaisi, jos tienaisit tota 50 tonnia vuodessa. Joo. Niin kato sitten täällä mä oon veronmaksajien sivuilla, niin sitten sun tuloverorosenttis on 30,5. Ja sitten ajatellaan, että sä ostat tavaroita tai palveluita niillä rahoilla, mitkä sulle jää siitä. Voudin kahmasun jälkeen. Niin. niin sehän on sitten 24 prosenttia niin näin helposti Suomessa päästään yli 50 prosenttiin. Se on itse asiassa tuossa kohtaa sitten 54,5 prosenttia, mikä menee sinne Molokin kitaan. Joo, right. No tähän ei siis ole sinänsä, nämä luvut ei yllätä millään tavalla, koska kokonaisveroaste on meillä monta kertaa hoettu. Se on Stalinin musta... kannatus. Kuten... <laughs> niin, se, se on, se on tota, jäätävän kova. Äh, mutta kovin tuntuu siltä, että tässä nyt valikoidaan vaan sen perusteella äh, uhrit, että minkä näköistä niin kun, poliittista kantaa he edustavat. Eli kuka lopulta on uhri? Niin siis, en nyt sitten tiedä, jos otetaan joku oikein menestyvä kirjailija, joka pyöräyttää tuon 225 tonnia vuodessa, niin onko se sitten enää tuota onko siitä tullut jo luokkavihollinen vai Onko vielä sittenkin kirjailijoiden etuja, sitä en osaa sanoa. Hei, mä kaivoin tähän väliin, ennen kuin jatketaan tästä aiheesta, niin jos, jos, pakitetaan sen verran meidän kaikkien suosikkiin, eli presidentti Tarja Haloseen. Kun hän oli aikanaan Marit Tastula haastattelussa, mun mielestä aika hienosti tuota Tarja siinä kiteytti tämän rahan jaon ja, ja siitä tai niin sen asian, että miten epäreilua sen on, että, että joillain on enemmän kuin toisella. Mä muistaakseni on tämän pätkän nähnyt. voi voitaisiin katsoa sitä tässä, tässä näin, katsotaan tässä. Suomalainen on myös sitä mieltä, että rikastuminen ei ole rikos, eikä se ole keneltäkään pois. Mitä mieltä te olette? Se ei ole rikos, mutta se on jotakin pois. Siis Keneltä se on pois? Se on pois yleensä siitä, kun lasketaan siitä yhteisestä kassasta, että kuinka paljon riittää kenellekin. Siis niin lasketaan yhteen Aa! Lapset, toi oli tyylipuhdasta sosialismia ja tosta ei ole edes 20 vuotta. Siis toi on marksilainen logiikka ajatella ylipäätään taloutta. Kyllä. Ja siis ikään kuin kaikki rahat kuuluvat valtiolle ja se on se yhteinen kassa. Ja sitten sen jälkeen äh, valtio ikään kuin päättää, että no miten paljon on riittävästi sinulle – Tämä on uskomatonta, miten syvällä tämä on meillä ö, ihmisillä, siis jopa, jopa oikeisto puolueilla. Nyt ei arvostella presidentti Halosen ö, kampausta tai ulkonäköä, tällaisetkin oli vähän liikkeellä tuossa. Ai, Atte Kaleva. Joo, ty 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 Tyylikäs, tyylikäs, <laughs> tyylikäs sarekuva koira. Tuota, e, mutta todetaan, että jotta toi voisi toimia toi logiikka, minkä hän tosi ihan pokkana esitti taas tuolle, mm -hmm. niin jo. sehän vaatisi sen, että valtio omistaa – kaiken. Ja nyt mä tarkoitan vittu kaiken. Niin. Koska millään muulla tavalla tota ei saa toimimaan, kun kuitenkin lähtökohtaisesti niin kuin meillä vapaassa maailmassa ajatellaan, että kun ihminen tienaa jotain, niin ne on hänen rahojansa. Ja sitten siinä tulee se interventio, valtio ystävällisesti osallistuu, ottaa sitä osan pois. Mutta ajatus, että kyseessä olisi lähtökohtaisesti yhteinen potti, josta valtio jakaa lapsukaisille tai holhottaville tai alamaisille, niin on kyllä sataprosenttista Ai niin, se on. Ö, joskus keskiajalla tuollaista viiden prosentin verotusta pidettiin täytenä rosvouksena. Et jos, jos tota, ö, niin kun Vouti ratsasti pihaan ja leikkasi humalaköynöksestä viisi prosenttia tai yhden, yhden kahdeskymmenesosan, niin ö, se, se, oli niin kun sortoa. Vähintään nuijasodan e paikka. E no kyllä, että tota, tämä on jo yksinään syyllinen nälänhätään. Mutta tiedätkö, no. kun tämä verotuskin homma, kun miten tämä nyt on edennyt tämä sosioliberaali paradigma länsimaissa hmm? e viimeisten vuosikymmenten aikana, niin tämä verotuskin on vähän sellainen homma kuin tämä kansansadun sammakko, joka laitetaan sille kattilaan ja sitten sitä lämpöä ruvetaan pikkuhiljaa nostamaan. Niin se sammakko ei niillä pienillä sammakkoaivoillaan ymmärrä, että nyt on niin polttavan kuuma, että mä delaan. Mm -hmm. Ja hän ei sitten hyppää sieltä veke sieltä kattelasta. Niin tässä on vähän käynyt nyt samalla tavalla. Ja todisteeksi tarjoan sinulle Vasemmistoliiton parahdusta siitä, että valtio voi viedä kirjailijoilta yli 50 pinnaa. Ju on, se, on se yllättävää, kyllä. On. Se, se tuli varmasti yllätyksenä ja puun Mut Mutta kun äh, tässä vaan ikävällä tavalla niin... Äh, Tuntuu, että osalta jengistä, niin kuin tämä halusenkin lausunto todistaa, on täysin piilossa se ajatus, että jos itse pystyt parantamaan niin kuin sitä, kuinka elät tai nostamaan omaa elintasosi, niin se on niin kuin aatamiaikainen juttu, että sä mietit sitä tällaisena nollasumman pelinä. Niin, tietysti, muinaisessa Suomessa oli tällainen ajatus, että, että, on nollasumma peli, että jos naapurilla kävi metsästysonni tai kalaonni, onni, niin se tarkoittaa, että sulla itsellä ei sitten riitä sitä kalaa tai metsältä lihaa. Niin, tota, tämän, tästä syystä Öö, käytiin erinäköisillä samaneilla, jotka öö, tekivät kirouksia naapurin kalaunen päälle, koska se tarkoitti, että itselle tulee enemmän. Niistä tarvittiin pahaa silmää, jotta naapurin lehmä alkaisi lypsää hapanta maitoa. Siis et, tavallaan pilaisi sen tuotteen, <coughs> siksi että hänellä oli kaksi lehmää ja itsellä niin. oli sitten vain yksi. Mutta sehän on hassu, kun Marx niinku, oli hyvinkin epäonnistunut monella saralla niinku siinä filosofiassa. Hän oli vähän semmoisen uskonnon kaltaisen oppijärjestelmän, mutta mm -hmm. se talouskritiikki oli ihan niinku, erittäinkin oivaltava ja toimivaa. Siis tämä lisäarvoteoria, se tapa, millä tehdas tuottaa rahat ja kuka siitä ottaa voitot taskuunsa. Mm -hmm. Niin Marx ymmärsi, miten talous toimii, mutta jostain syystä meidän vasemmistolaiset ei ole ymmärtäneet olisi muuten hyvin vaikea selittää sitä, että miten vaikka jos on kaksi rupuköyhää kansaa, jotka toinen valmistaa jotain alkeellisia työvälineitä ja toinen valmistaa polttopuita, että kun ne rupeaa vaihtamaan niitä, käymään niin kuin rahakauppaan, niin siitähän syntyy niin kuin lisäarvoa ja, ja, itse asiassa jotkut pääsee vähän vaurastumaan. Se on vähän hassu niin kuin se logiikka, mikä siinä taustalla on, tämä tämmöinen nollasumma peli, staattinen vesi. Joo, ja se nollasumapeli tulee tässä Halosen puheenvuorossa oikeastaan niin kuin sen kaiken ytimessä. Että on ikään kuin olemassa jonkun yhteinen kassa, joka on maksimissaan juuri sen kokoinen kuin se yhteinen kassa on. Ja jos joku ottaa siitä isomman siivun, niin sen jälkeen siellä ammottaa lovi muiden kohdalla. Ja kun se on vaan tota, naurettava asia tässä, että jos, jos nyt ihminen haluaa myydä lyijykynän ja toinen tarvitsee sen lyijykynän ja päästään hinnasta sopuun, niin – että kauppa ikään kuin kannattaa molemmille. Niistä varsinkin, kun sä voit myydä sen niin kuin vaikka Suomen ulkopuolelle – ja se kaikki raha virtaa vaan <coughs> sitten kohti, tuota, kohti Suomea. Siis eihän tämä niin hallasen logiikkaa voisi ymmärtää, – jos nyt ajatellaan jotain superselliä. Luodaan jotain pelejä, joita koko maailma haluaa pelata – ja sitten tuota, kaverit maksaa sataa miljoonaa veroja niin. – tehdessään hyvät yrityskaupat. Mutta se, mihin mä kiinnittäisin huomiota, on se, – että kun tästä ei ole aikaa kuin just reilu parikymmentä vuotta, – parikymmentä vuotta, jotain sellaista – niin eh, tohon aikaan monet ihan tolkulliset ihmiset äänesti halosta presidentiksi. Että kyllä tämä Suomi on ollut erikoisen vasemmistolainen maa silloin 90-luvun loppupuolella ja 2000-luvun alussa. Et ehkä me ei olla itse ihan tajuttu, että kuinka niinku sakeissa liemissä meidät on marinoitu. Täysin totta. Öö, ja jotenkin ehkä, jos ajattelet, että nuorisuomalaiset Risto E.J. johdolla yritti, yritti 90-luvulla saada – jotain trendiä aikaiseksi, niin äh, pääsivätkö, niin kuin, en mä nyt muista ulkoa, niin, äh, kannatus ei päätä huimannut. Ja sit, kun se on itselleen jotenkin niin äh, vaikea ymmärtää, miten niin kuin tällainen perusasia, esimerkiksi just tämä niin vapaa kauppa, joka niin kuin kannattaisi niin, että... Et, äh, Eikö meillä koulussa opeteta tarpeeksi tätä asiaa tai miten se on niin kaukana, tästä on todellisuutta? Maassa, joka on ollut täysin riippuvainen ulkomaan kaupasta. Eli just siitä, että tavarat lähtee muille maille ja sieltä tulee rahaa. Ja niin. sillä rahalla sitten rakennetaan sairaalat ja koulut. Kyllä. Niin, tämä on, pikkasen erikoista. Ja, ja, kyllä mä sanon, että nyt kun meillä on hallitus, joka näpertelee kynsisaksien kanssa, saavat vähän leikattua, mutta eivät mielestäni ehkä tarpeeksi, niin nämä historian kaiut ovat läsnä. Me ollaan niin umpi vasemmistolainen maa, että ihmiset, jotka on koulu ja pitää itse järkevinä, niin on talouspoliittisilta näkemyksiltään niin vasemmalla, että se on heidän edun vastasta, se on Suomen edun vastasta, mutta minkä sä teet poliitikkona? Hmm. Kun pitää vähän niin kuin kuunnella sitä kenttää, koska muuten ne ei enää ikinä äänestä sua. Niin tämä on se Suomen jumi. No tässä kaikilla on yksi ääni tää. Life is a bitch ja varsinkin politiikka. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Riipisen kuivalihaa kuusamosta riipisen.fi